No, tällä paikalla on ollut iso uiton kämppä. Siinä kämpässä oli teräväpää. Teräväpäässä oli kokin oma koppi. Sitten siinä oli puhelin. Ja se puhelin oli jatkuvasti toimintakunnossa myöskin niille ihmisille, jotka eivät olleet uiton aikana liikkeellä. Se oli eräänlainen turvapuhelin ja se kesti niin pitkään kuin uittoa oli. Oli savusauna, hirrestä tehty. On WC, joka on vieläkin olemassa tuolla puitten kätköissä. Ja sen lisäksi tässä vieressä oli hirsistä tehty uiton makasiini, jossa oli uiton omia varusteita säilytyksessä. Kun aika kului ja Lokan tekojärvi rakennettiin, niin todettiin, että vesi tällä alakönkään yläpuolella alkoi mennä vähäksi. Ja se vaikeutti uittoa, koska puut tahtoivat tarttua matalaan veteen ja aiheuttivat ruuhkia ja tiettyjä vaaratilanteita siinä mielessä, että ruuhkan purkaminen vaaransi uiton työntekijöiden hengen. Jos he joutuivat virran vietäväksi, niin oli erittäin epätodennäköistä, että he ilman lisää varusteita, turvaliivejä tai vastaavia olisivat selvinneet tuosta koskesta hengissä ulos. Se etu, mikä tässä kohtaa on ollut, on se, että tuo iso koski on estänyt normaalin jokikulun. Ja siitä syystä rakennettiin tähän oma pienoisrautatie, josta näkyy vielä kiskoja. Se pienoisrautatie tuli tänne kosken niskalle loivasti laskeutuen tuon törmän yli kosken alla olevaan syvennykseen, johon voitiin turvallisesti tuoda vene. Esimerkiksi töpinä vene, kun tuli tähän, niin sitäpä ei laskettukaan tuosta joesta, vaan se nostettiin siihen mettäkoneen päälle ja sillä vietiin, kun se oli iso raskas vene. Se vietiin törmää myöten tämän pahimman kohun alapuolelle. Mutta sitten no isäntä oli yksi ja sitten oli sitten muutama muu, jotka oli niin tuommoisia kokeneita venemiehiä, niin ne saattoi laskea tämän alas. Alaspäin on semmoinen kuin Sankakoski. Oltiin siinä töpinällä syömässä ja se oli se mettäkone jätetty siihen, konemies jättänyt siihen Sankakosken niskalle sinne törmää se kone. No konemies oli itsekin siellä tietenkin soppalautasella, mitä hän lihasoppaa me siinä syötiin ja istuttiin siinä oikein komia päivä oli. Yhtäkkiä alkoi helvetimoinen ryminä kuulumaan. Silloin oli perkele, kuule se ei ollut lyönyt mitään jarrua eikä tuommoista vaihetta päälle ja jätti koneen siihen, niin se omia aikoja kuule lähti törmään vyörymään se kone sieltä. Mutta ei siinä tullut mitään vahinkoa, se vaan helvetimoinen ryminä kävi ja se tuli siihen veteen. Matala koski oli, niin sille koskeen tuli ja siihen se pysähti. Ja no ja siinä katsottiin, että no ei tuosta pitemmällä ja jatkettiin syömistä. Kaksi vanhaa tukki jätkää istuu tummetessa illan. Uitto hiljaa on ja tuntuu tuoksu herkkä niittu. Kun uitossa kun oli se laiton aika, että keväällä suurin piirtein pälvien aikaan, kun joet oli vielä jäässä ja kesä teki tuloaan, vielä ei päästy joelle, niin käytiin olemassa olevia työkaluja läpi, että ne on kunnossa. Niin yhtä lailla tehtiin sitten sille kesälle keksit, kanget ja sauvomet. Uittokeksihän on varmaan se, jos nyt voi sanoa, että uittolaisen tärkein työkalu. Ja sehän alun perin varmaan on kehitetty siihen, että kun jätkä kesitteli sitä tukkia, se piti saada siirrettyä tukki johonkin suuntaan, niin sitä kautta kehittyi se keksi. Ja käytännössä tämä kohta tässä, jos sinun tuolla on tukki ja sinun pitää saada se tukki vedettyä niin kuin itteespäin, niin silloin sinä lyöt sen täältä ja lyöt sen siihen kiinni ja sitten pääset vetämään sitä näin. Ja jos sinun pitää sitä työntää, niin sitten sulla on tämä piikki, jonka sinä sitten työnnät siihen tukkiin ja työnnät. Kolmannella lähtee! 1, 2, 3, menee!
Toiset tykkäsivät, että se kuoritaan siitä kuusesta se kaarna pois ja se on niin kuin puhas, se on kevyempi sillä lailla, mutta siinä on se tavallaan, jos puhutaan tämän päivän termeillä gripistä, mailapeleissä ja muissa on grippi, niin sehän toimii se luonnonmukainen kaarna siinä hyvänä grippinä. Ja sitten keksin yläpää on muotoiltu sillä lailla, että legendaarisin varmaan niistä on se sutinpurikka, joka on se päähän tehtiin semmoinen tietynmallinen solmu. Se turvallisuusmerkitys oli, että kun sinä löit sen tukkiin sen kiinni ja lähdit menemään sitten ja siinä oli ympärillä muitakin. Ja jos se sieltä syystä tai toisesta löysäsi sitten se keksi sieltä tukista ja sinä yhtäkkiä hyppäsi 2 metriä eteenpäin, niin jos sulla on semmoinen terävä piikki siinä, niin se voi aiheuttaa ihan mitä vaan. Kuusihan on tiheä ja voimakas syistä ja sen takia sitä keksiin käytettiinkin. Ensin lämmitettiin, ettei kylmänä, vaan se oli niin kuin nuotiossa lämmitetty. Kun sitä käännetään tällä lailla, niin ne 2 miestä kun käänti sitä kuusta niin vastakkaiseen suuntaan, niin se sieltä ne säikeet ikään kuin murtuu sitten ja sitten se tulee sitten tavallaan semmoinen niin haperampi ja hauraampi. Se murtu. Ja sitten se tyyppi, joka oli sen varsinaisen solmun tekijä, joka oli siellä solmupäässä, niin se sitten niin siitä teki ne manoverit siitä, että siihen tuli se oikeanlainen solmu. Ja sitten lopuksi katkaistiin se pää sitten poikki sieltä, mikä siitä solmun päästä jäi törröttämään. Aika paljonhan työturvallisuuteen ja tämmöisiin kehittymisiin liittyy se, että on sattunut jotain. Että kuka tietää, vaikka siellä on oikeasti tapahtunut, että joku on pistänyt sillä keksin päällä sitten kaveria, niin sitten on kehitetty tämä sutinpurikka. Uitossa oli paljon niin kuin ylipäätään kansassa siihen aikaan oli käsityön taitajia, että kyllä jälkeenpäin ajateltuna siellä oli niin kädestään taitavia kavereita, jotka teki pahkakuksat ja kirveenvarret ja tämmöiset perustyökalut, niin teki siinä suurin piirtein polvien välissä. Se oli sitä aikaa, kun siinä näkyy, että kirvesmiestaito ja käsityötaito on tosi huipussaan. 2 vanhaa tukkijätkää istuu tummetessa illan. Uitto hiljaa on ja tuntuu tuoksu herkkä niittuvillan. Toinen polttaa piippunysää, jolla ikää paljon lienee. Toinen puree mälliänsä, muistot nuoruuteen vienee. Muistatko kosket ne hurjimmat ennen? Laskettiin pölköllä vaan. Toinen on hiljaa niin kauan ja vastaa, nyt ei ne nuoret